käytiin myös täällä keilahallissa ja tällainen tulos tuli. Joo, tällaisessa jutussa käytiin ja täällä on keilahalli ja tässä on mun tulokset. On siellä 1, 2, 3 paikkoa. Ei ole yhtään kaatoa, mutta mitäköhän tuo tarkoittaa tuo ympyrä tuossa 7 yläpuolella? Tai tässä 8. Tai tässä. En tiedä. Mulle ei sano mitään. Tää on hebreaa tää. Tässä on muuten uusi kunto. Eiku keilakeskus. Kajaanin keilakeskus. Se tulee tuohon uimahallin tilalle. Paikalle. Joo. Joo. Pitäisköhän käydä keilaamassa joskus. Joo. Jatketaan taas harjoitelmia.